Ensinnäkin, jos haluamme pelata Fortnitea Macilla, se on hyvin yksinkertaista. Tätä varten käytämme Lunaa, sillä muut vaihtoehdot ovat yleensä emulaattoreita tai vastaavia, ja niissä saattaa olla viruksia. Siksi Luna on paras vaihtoehto. Avaamme selaimen ja liitämme linkin, jonka jätän teille kuvaukseen. Nyt klikkaamme ilmaista kokeilua ja meiltä kysytään maksutapaa, sillä vaikka mitään maksua ei veloiteta, se on tarpeen ilmaisen kokeilun aktivoimiseksi. Omassa tapauksessani käytän luottokorttia, joten syötämme pankkitiedot ja painamme lisää. On tärkeää, että jos emme halua maksua kokeilun päätyttyä, menemme tähän osioon ja klikkaamme tilauksen perumista. Voimme jatkaa tilauksen hyödyntämistä ilmoitettuun määräaikaan asti. Odotamme vahvistusta ja sen jälkeen pääsemme sisään Lunaan. Amazon Lunassa voimme pelata monenlaisia pelejä. Vaikka meillä ei olisi parasta tietokonetta, voimme silti nauttia monista peleistä vaivattomasti. Nyt menemme hakukenttään, kirjoitamme Fortnite ja painamme pelaa. Odotamme, että peli latautuu ja voimme nauttia Fortniteista suoraan Maciltamme ilman monimutkaista asennusta.